Netflix and Pop-Tarts. Netflix and Pop-Tarts. Yeah, Netflix and Pop-Tarts. Pop-Tarts. Hän mites niin? Pop-Tarts. Joo, tämmönen boksi. Mä en oikein tiedä, mitä nää on. Onko nämä keksejä vai mitä? Mä oon ymmärtänyt vähän jotain semmosia keksintyllisiä. Mikroon ja pahtimenkin, mitä voi laittaa, mutta jos me testataan nyt ensin kylmää. Joo. Tätä. Täällä on tästä tämmönen saris takana. Joo. Pakettihan on korkattu jo. Joo. Sitä puuttuu yksi, mutta sitä ei ole syöty. Se on ollut siis rantaeränä, mutta se ei. Täällä on siis neljä. Päätä nyt suunnassa. Joo. Tämä on ihan virallinen oikeasti testi. Joo. Avataan ja maistetaan. Get us out of here! No niin. This shiny foil will protect us from the aliens reading our minds. It's dark in here. No, päästetään tästä. Aha, täällä on sikko. Sikko täällä on. Hämmentävää. Miltähän nää lämpöisenä maistuu? Se on vastaahan kuppakkeeksi siltä näyttäisi. No, haukkaako siitä, niin minä haukkaan siitä sitten kans. Joo, tai joku bumpernikkelikin tulee mieleen. Mm-mm. Eikö tuo? Buffetin keksiä. Mikäs buffetti? Jätskibuffetti. Jätskibuffetti, niin joo. Joo, keksi on kun joo siinä jäätelössä. Mm. Mutta en mä tosta päällisestä tykkää, se on vähän... No, tää on tätä samaa outoa päällistä, mitä olisin... Katos. Siellä on täytä. Joo, se on täytetty tuolla välissä, tuonne valkoinen. Siis tää päällinen ei ole siis semmoista, kun meillä on tomusokeria ja vettä. Tai tomusokeria ja munaa. Se vähän vaan petyimme siihen. Tää on tää sama, mikä oli niissä pullissakin, mitä me tehtiin. Joo. Paketti. Vähän semmonen piirun verran suolainen toi icing. Kyllä, tää icingi niin ei... Jos kuvittelette, että katsotte pullia tuolla kaupassa ja muuta, ja oi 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 kahvipullaa sieltä, mutta ei. Jos on jossain tämmöistä icingia päällä, niin se ei ole samanmakuista kuin Suomessa. Että ne ei ole räkäpullia, ne on semmosia... Mm. Se on jotain muuta. Joo. No, arvosana. 2/5. Joo, 2.5/5. Tää ei oikein niinku iskenyt. Nyt sitten sinnehän on jäänyt vaikka niitä makuja mimmosia, että... Niin. Sehän oli hylly täynnä tämmösiä, että... Onnistuttiinko me nyt sitten vaan ottaa vähän tämmönen... En mä tiedä. ...meille sopimaton maku. Syödään se siitä nyt pois sitten kuitenkin. Joo. Kyllä tällä nälkä lähtee, ei siinä mitään. Noni. Hakko tää on. Sieltä Amerikasta hei vaan sitten. Moi moi. Näin.